No päivää, Flick. Opin jo kauan sitten, että murppujen paras puolustus... Flick, on paljon paikkoja, joita voit tutkia. Mutta et voi... Hyvältä näyttää, kun joudut vihollisen... Flick, maailma ympärilläsi on elävä. Tämä siemen on juuttunut maahan, mutta voit... Jos haluat kasvattaa jotain uutta, voi Samu ja Sirkka, en... Kun tartut siemeneen, voit muuttaa sen värin. Nyt voit avata siemenen. Tarvitset vielä yhden vihreän siemenen ennen kuin pääset huipulle. Ensin voit kasvattaa tavallisen hyppysienen. Etsi seuraava siemen. Hyvin tehty. Ja nyt Flick, saamme ravintoa viljasta. 50 jyvällä olet täysissä voimissa. Älä viitti! Ja saat uuden elämän. Maailman salaisuudet paljastuvat, kun päihität viholliset, keräät kaiken viljan ja tavaat nimesi. Siinä sulle! Tuosta jää kyllä tahra. Hyvä! Siitä sulle! Siitä sait! Oh yeah! Siitä sulle! Se siitä ötekästä! Oh yeah! Käyttöä! Oh yeah! Se auttoi. Se auttaa. Se auttaa.
Tuosta jää kyllä tahra. Oh yeah! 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 Hei Kultsi, tahdotko spailata tosi jotenkin kanssa? Hei, se tulee! Tule, isilo, tule! Ja Zetan leppäkerttu tekee musta automaattisesti kimuli, niinkö, surinapoju? Hitsi! Se on kunni!